Terve! Mä oon Ritva Huusko, psykoterapeutti, joka on erikoistunut perheisiin, eli perheterapeutti. Tervetuloa kanavalleni katsomaan psykoterapia-aiheisia videoita. Ja jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin tiedäthän, että se on maksutonta. Ja onnistuu siten, että klikkaat tuolla videon alapuolella olevaa tilaa, painiketta tai tekstiä ja saat ilmoituksen sähköpostiisi aina kun uusi video ilmestyy. Tämän päivän aihe on näe itsesi riittävänä. Ja lähdetään käymään suoraan tätä aihetta, eikö niin? Mä neuvon teille yhden tavan, millä voi myös työstää itseään ja nähdä itseään vähän enemmän riittävänä. Meillä on täällä terapeutitalolla myytävänä yhdet kortit, eli tämmöiset terapiatyöskentelyssä käytettävät kortit, jota voi käyttää myös kotona. Ja mä tänään näytän sulle, että miten ne auttaa siihen, että sä näet itsesi riittävänä. Toki me puhutaan vähän myös samalla oma-arvon tunnosta, johon tämä tosi isona osana riittää, että me nähdään itsemme riittävänä. Mutta ihan ensimmäiseksi pohditaanko sitä, että mikä on riittävä? Mikä on riittävä sinulle? Eli miten sinä koet itsesi, miten sä näet itsesi, muodostuu siitä, miten sinua on kohdeltu sinun elämän aikana. Miten sinun ympärillä olevat ihmiset ovat kohdanneet sinut, näyttäneet välittämistään, rakkauttaan, ovatko he olleet sinua kohtaan rakastavia vai kaltoinkohtelevia, vai oletko kokenut itsesi torjutuksi tai hyväksytyksi. Ja kaikki nämä asiat vaikuttaa siihen, miten me nähdään itsemme. Nähdäänkö me itsemme riittävinä vai vähemmän riittävänä. Toki myös meidän persona, se persona, jonka kanssa me synnytään, vaikuttaa paljon siihen, kuinka me nähdään itseämme. Ja onko meillä jotakin ikään kuin normaalista poikkeavaa, joka saa sitten aikaan sitä, että ehkä näkee itseään eri tavalla ja negatiivisemmin kuin sitten jos tarvekaan. Tuossa jo äsken sivusin, että miten sinun läheiset kohtelee sinua. Niin mikä on riittävää sinun läheisille? Kuinka vaativia persoonia he ovat tai mihin he ovat kasvaneet ja oppineet elämänsä varrella? Me ilmennämme sitä vaatimustasoa, mihin me olemme tottuneet elämämme varrella, eli mihin meidän persoona ja sitten se meidän sosiaalinen piiri on meitä ohjannut. Ja me heijastetaan sitä meidän lähisuhteissa vaatimuksena myös meidän läheisissä ihmissuhteissa. Myös työpaikoilla ja koulussa toki me sitä koulussa tai harrastuksissa, missä ikänä me ollaankaan liikutaan, niin väistämättä me välitämme myös sitä sanomaa, mikä on riittävää ja mikä ei riitä. Ja sitten jos meissä itsessä on jo sisään rakennettuna sellainen, että mä en koe itseäni riittäväksi enkä riittävän arvokkaaksi. Ja sitten tulee se toinen vastakappale, joka välittää sitä samaa sanomaa. Niin se vahvistuu ja sieltä poimitaan sitten ne asiat ja ne vahvistuu, että mä en ole riittävä, mä en ole kelpaava. Ja usein on myös vaikea kuulla sitä toisenlaista sanomaa. On vaikea kuulla, että hei, sä oot riittävä ja sä oot kelpaava, kun siellä on omat vastaanottimet virittyneet jo siihen, että mä en riitä enkä mä kelpaa. Ja oikeastaan kaikki se viesti kuullaan ja poimitaan sieltä, otetaan vastaan ja sitten se toisenlainen sanoma, että sä riität, sä oot ihana, sä kelpaat, niin sitä ei pystytäkään poimimaan sitten. Ja nykytyöelämässä sitten, mikä on riittävää, niin välillä tuntuu, että täytyy olla hyvin venyvä
ja suoritekeskeinen ja paljon jaksaa suorittaa ja tehdä, että on riittävä. Hyvin monessa työssä on työtehot viety ihan maksimiin ja se viestii ihmiselle, että ei ole riittävä, jos ei pysy siinä annetussa tahdissa. Ja tämä on tosi ikävää, koska me tehdään työtä eri tahdilla, eri tavoilla ja sitten tehdään joku keskiverto johonkin työhön, mikä työsuorite täytyy olla. Toisaalta ihan ymmärrettävääkin, me eletään markkinataloudessa, mutta aina se ei tue yksilön hyvinvointia, eikä montakaan kertaa. Ja tästä kertoo meidän uupumustilastot. Eli on tärkeää nähdä ja kokea itsensä riittävän hyvänä ilman mitään suoritteita, jotta jaksaa tämmöisessä vaativassa työyhteisössä sitten olla ja tuottaa sitä, mitä pyydetään, mutta ei yli omien hyvinvoinnin rajojen. No mitkä on sitten niitä asioita, jotka kertoo sinulle, että sinä olet riittävä? Me jokainen luetaan ja tulkitaan vähän omalla tavallamme sitä, että joillekin ihmisille kertoo teot. Se, että osoitetaan jollakin tavalla, että sen suorite on riittävä, palkitaan, annetaan palkkaa siitä. Mutta kaikille meille oikeastaan se, että miten sanotaan ja sanotetaan, että tämä miten sä teet on riittävää ja kelpaa. Se on oikeastaan aina se, mistä lähdetään liikkeelle. Mutta sitten on myös ilmeet, selkeät ilmeet, mikroilmeet, jotka viestittää sitä, että kelpaa ja riittää, olen tyytyväinen, eikö vaan? Tai sitten me voidaan nähdä semmoinen ei, joka kertoo sitten, että en riitä enkä kelpaa, ilman että tarvii edes sitten sanoja siitä. Mutta muutenkin sitten, miten meitä kohdellaan. Kohdellaanko arvostaen, kunnioittaen? Kertooko se kohtelu, että sä oot riittävän hyvä, sä oot riittävän hyvä omana itsenäsi, vai kelpaako se, vai kertooko se kohtelu, että sä et koskaan riitä eikä kelpaa? Esimerkiksi nyt mä yleistän tähän näin, että meillä Suomessa on aika, miten sanois, kritiikkikeskeistä tämä palaute aika usein ja meidän olisi hyvä oppia tällaisen positiivisen palautteeseen enemmän. Ei voileipämallia, vaan siis ihan vilpitön positiivinen palaute. Se ei ole ollut meille ominainen osa kulttuuria, ainakaan täällä Pohjois-Pohjanmaalla, vaan että täällä mieluummin annetaan palautetta siitä, että missä olisi vielä kehittämisen varaa. Ja tämä viestii siitä oikeastaan, että jos annetaan aina palautettavaa siitä, että mitä vielä voitaisiin tehdä paremmin, missä olisi vielä korjaamista, niin oikeastaan viesti on se, että sä et ole koskaan riittävä. Sä et koskaan kelpaa, eikä sun tekeminen kelpaa semmoisena kuin on. Vaan että se, että me annetaan toisillemme vilpittömästi palautetta, ei ihana, kun sä oot tehnyt tuon. Tosi mahtavaa, hienoa, ei vaan onnellinen, että tää on nyt tehty. Ja siitä ilman mitään sen kummempaa muuttaa siellä ei ole mitään voileipämallia, vaan siellä on vilpitön palaute, miten ilahduttavaa on se, että joku asia on hoidettu ja tehty. Antaa se, että okei, hei, mä kelpaan ja mä oon riittävä, kun mulle annetaan palaute näin. Eikö? Sitten kaikesta tästä muodostuu meille sellainen sisäinen riittävyyden kokemus. Mitä vaativammassa yhteisössä, sosiaalisessa kontekstissa, perheessä me ollaan kasvettu ja eletty, niin sitä vähemmän tätä sisäistä riittävyyden kokemusta meillä on yksilötasolla. Toki tämäkin on yksilöstä ja persoonasta riippuen, että sellainen vaativa persoonallisuus, joka on jo syntyessä siis vaativa persoonallisuus, niin hän ei koskaan saa kokea, eli siellä ei ole sellaista myötäsyntyistä onnistumisen kokemusta, vaan sitä tarvitsee synnyttää siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Ja me tarvitaan siihen just näitä edellä mainittuja asioita, että sanotetaan, elehditään, toimitaan, kiitosta antaen ja kannustaen.
jotta sisäinen riittävyyden ja kelpaavuuden kokemus saa muodostua. Ja se on hyvin yksinkertaista, miten me voidaan toisillemme sitä viestiä. Aloitetaan sillä, että terve, onko kiva nähdä sua. Vilpittömästi. Ja siitä, että sä riität ihan vaan sillä, että sä oot sä ja tuut paikalla ja olet oma itsesi. Tähän ei tarvitse lähteä ruokkimaan vastuuttomuutta, eli positiivinen puhe ei ole sitä, joka sitten lähtee viestimään sitten, että okei, että nyt mun ei tarvitsekaan tehdä mitään ja olla vastuussa mitään, kun mä kelpaan omana itsenäni. Vaan se tarkoittaa sitä, että kun mä riitän ja kelpaan omana itsenäni, niin kaikki se mitä mä teen sen, koska mulla on motivaatiot ja halu tehdä se. Ja sitten kun mua arvostetaan ja mä oon riittävä, niin mä teen sen mielelläni parhaani mukaan. Ja siinä tuleekin semmoinen itseään ruokkiva sisäinen motivaatio, joka on itse asiassa kaikista paras. Se on kaikista paras yhteistyön muoto, koska siinä toimitaan hyvässä yhteistyössä ihmiset keskenään. Sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ei vastuuttomasti, vaan vastuullisesti, toinen toista kunnioittain. Ja sitten miten meidän oman arvon tunto vaikuttaa tähän, koenko itseni riittäväksi. Hyvä ja terve oman arvon tunto on sitä, että saa kokea itsensä riittävänä ja kelpaavana omana ittenään. Mutta sitten suorite oman arvon tunto on sitä, että suorittaa koko ajan sitä omaa arvoaan. On ikään kuin koirat kilparadalla, jotka juoksee sen pupun perässä, ne ei koskaan saavuta sitä, mutta ne juoksee kovasti saavuttaakseen sen, mutta ei ne saavutta maalissakaan sitä, eiks vaan? Ja suorite oma arvon tuntoo sitä. Juoksee, ajattelee saavuttavansa, yrittää parhaansa, mutta ei koskaan tavoita sitä, minkä haluaisi saavuttaa. Koskaan ei saa kokea olevansa riittävä ja kelpaava omana itsenään. Sitten kun mä oon tehnyt tämän, sit mä riitän. Sitten kun mä oon tehnyt tämän, sit mä riitän. Mutta siltikään koskaan ei oikein tavoita sitä. Ehkä välähdyksen omaisesti, mutta ei semmoista pysyvää olotilaa, jossa olisi lupa levätä. Alistettu oma-arvontunto taas puhuu näin, että kun mä oon tehnyt tämän, niin sit mä kelpaan. Tai sit oikeastaan ei ole asiaa, millä mä voisin tienata muuten sen oman kelpaavuuteni kuin sen, että mä allistun toisten tahtoon. Sä toivot multa sitä, mun täytyy allistua, että mä kelpaan ja riitän omana itsessäni. Mä suoritan sitä miellyttämistä silloin, eiks vaan? Ja negatiivinen oma-arvon tunto on taas sitä, että koskaan, ihan sama mitä tekee, ei kelpaa eikä riitä. Ja sitten on vielä tämmöinen narsistinen oma-arvon tunto, jonka mä oon lisännyt itse asiassa nyt tämän kirjan jälkeenkin. Mä aloin miettimään, että täytyy olla vielä joku oman arvon tunto, mitä mä en ole hoksannut nimetä, enkä siinä kirjassa kertoo siitä. Ja se on tämmöinen narsistinen, ylikorostunut oman arvon tunto, jossa on semmoinen megalomaaninen ajatus itsestä, että mä olen niin mahtava ja upea, että mä oon tämän maailman napa, mä oon kaikista upein ja mahtavin, kukaan ei ole mua mahtavampi. Ja mua vaan tarvii arvostaa ja kunnioittaa ja kukaan muu ei ole mitään. Mä vaan tiedän asiat. Mä oon vaan se, jota pitää ihailla ja palvoa. Ja kukaan muu ei ole sitä. Ja sekään ei ole terve oma arvontunto, vaan se voi sanoa, että se on hyvin kuormittava sille ympäristölle, koska tämä ihminen tarvitsee ylimääräistä palvontaa koko ajan. Ja hän ajattelee, että hän on palvottu ja ylistetty omassa lapsuudessa ja hänellä on muodostunut se kuva, että sellainen hän onkin. Ylenmaallisen ihana ja ylivoimainen, ylenvertainen kaikki muihin, mikä ei ole totta. Hän näkee itsensä riittävänä, mutta muita ei. Itseään verrattuna hän ei näe ketään muuta riittävänä muuta kuin itsensä. Eikä hän välitäkään oikeastaan nähdä muita riittävänä.
Ei muilla ole väliä kuin hänellä itsellään. Ja nyt mä voisin näyttää teille näillä Interactive-korteilla, että miten sä voit pohtia sun omaa riittävyyttä, vaikka sun omaa arvontuntoa ja sitä, riitätkö sinä omana itsenäsi. Lähdetään liikkeelle. Milloin mä olisin riittävä ja miten mä koen itseni. Otetaan nyt vaikka tähän. Eli kun mä saan olla vapaasti oma itseni, niin silloin mä koen, että niissä tilanteissa, että mä riitän ja kelpaan. Ja myös niinä hetkinä mä saisin olla rakastettu ja kelpaava omana itsenäni, omille läheisilleni, kun mä oon väsynyt. Ja mä en jaksa olla paras versio itsestäni. Tai mulla on lupa levätä ja nauttia asioista, joista mä nautin, vaikka luonnossa kulkemisesta. Ja mä voin välittää silloin myös omille lapsilleni sitä, että sellaista turvallista, ihanaa läheisyyttä, joka viestii sitä, että siinä yhdessä ollessa on hyvä levätä ja olla. Mitkä asiat estää? Eli kun tulee tällainen vaativuus, nyt sitten mä koen jossakin ihmisessä vaativuutta tai minussa herää vaativuus, niin silloin musta tuntuu, että mä en riitäkään omana itsenäni, vaan että mulla menee voimat, sit mä en oikein pääse enää tavoittamaankaan sitä hyvää ja arvokasta, jota mä tunnen, että minussa on, vaan että siitä tulee niin kuin huomaa, että siellä on tuosta pääkalloa ja siellä on vähän tuommoinen, että näkee, että siellä on aarre, mutta se on tosi samalla myös vähän semmoinen pelottava ja sellainen sisäinen vaativuus saa sitä aikaan. Ja sitten osasta tulee tämmöinen, miten siihen sitä yrittää kompensoida, niin on sitä, että yrittääkin lähteä kontrolloimaan kaikkea, mitä on ympärillä. Ja komentaja määrää muitakin sitten, että saa sen tasapainon muodostettua. Tai sitten joku toinen voi valita tämän kortin ja sanoa, että musta tuleekin sitten ihan hermoheikko tuossa kohtaa, kun tämä tilanne menee näin. Korteilla voi katsoa, että okei, että mitkä olisi niitä asioita sitten, että mitkä auttaa minua löytämään tasapainoa elämään. Tilannetta, jossa maailma kannattelee minua, niin kuin tuossa alhaalla keskellä, eikä minun tarvitse kannatella koko maailmaa, niin kuin tuossa alhaalla oikealla olevassa kuvassa. Ja lisäksi niin kuin tuolla alhaalla vasemmalla olevassa kuvassa, että löytyisi niitä näköaloja elämään ja maailmaan ja sellaista toivekkuutta, että kyllä elämä tästä sujuu hyvin eteenpäin. Jokainen voi löytää omalla kohdallaan myös sitten alkaa miettiä, että okei, että mitkä on niitä asioita, joista mä pidän, mitkä tuo minulle hyvää mieltä, hyvää oloa. Ja onko se vaikka taiteen tekeminen, maalaaminen, käsillä jonkun tekeminen, vai onko se tällainen huoleton lepääminen, iloinen ajan viettäminen, liikkuminen, luonnossa oleminen, kalastaminen tai ihan vain luonnon ihmetteleminen. Ihan mikä vaan, mikä sinusta tuntuu hyvältä, joka auttaa sinun voimavaroja palautumaan ja näkemään, että sinä todellakin kelpaat omana ittenäsi. Sä oot ihana just omana ittenäsi ja maailma kantaa sinua, eikä sun tarvii kantaa koko maailmaa ja sen painolastia harteillasi. Kiitos kun katsoit tämän päivän videon ja mä toivon, että sulla on jotakin apua ja hyötyä näistä vinkkeistä, mitä mä sulle annoin tänään, että sä voit kokea itsesi riittävänä ja kelpaavana. Tilanteessa kuin tilanteessa. Nähdään taas. Heippa!